Minkälainen vene on Tokio 2? Se on tosi hieno vene. Se on maailmaa kiertänyt. Sinällään Tokio 2 on aika kuiva vene. Yli 27 solmua. Ne on kahdella kädellä vinsattavia. Semmoisia voimiahan ihminen ei voi millään muotoa käsitellä. Nyt tulee jyrkkä. Nyt lähtee. Ja mun kamera taitaa olla entinen. Lyhyemmät purjehdustapahtumat, joihin kutsutaan hyviä asiakkaita, yhteistyökumppaneita, sidosryhmiä. Veneeseen saa tulla 17 purjehtajaa, joista 12 voivat olla asiakkaita ja loput sitten 3-5 sitä ydinmiehistöä. Ja saadaan aikaiseksi yhdessä tekemistä. Ei vie kalenterista paljon aikaa. Ja kaikki muistaa sen jälkeen. Purjehditaan 36 tuntia yhdessä. Se ryhmähenki ja se ryhmän niin kuin identiteetti, se kasvaa niin kuin ihan niin kuin potenssiin 2. Ja kaikki pääsee ohjaamaan ja säätämään purjeita ja nostamaan ja laskemaan purjeita. Vahtivuoro työskentelyn kautta, yöllä herätetään töihin. Sä pääset oikeasti lepäämään, sä pääset nukkumaan. Ensimmäisen 24 tunnin jälkeen kun ihmiset on niin samaa ryhmää pohjalla. Kova vauhti päällä, tehdään yhdessä, opitaan yhdessä. Kyllä se onnistuu hyvin. Soosia ja muusia. On sitten muusia ja soosia. Ei tarvitse tietää yhtään mitään, mutta ei sitä mitään haittaa ole, että jos vaikka vähän tietää tai on kokenut.